ollaan tosiaan tää Raisiossa Varppeenkadun kevyen liikenteen väylän avajaisissa. Se on tässä näin ja fillaritalli on täällä näin, korjaa kaupunkilaisten pyöriä ja heijastimia jaetaan. Ja tämähän on osa meillä Raisiossa kävely- ja pyöräilyolosuhteiden edistämistä. Eli kaupungissa on pyritty esimerkiksi talvella niin pyöräteiden talvihoitoa petraamaan ja tämmöisiä yhdysväyliä ja toisaalta sitten näitä keskeisiä kävelyn pyöräilyolosuhteita ja väyliä parantamaan. Varppeenkadun kevyen liikenteen väylä oli aikaisemmin tämmöinen laatotettu betonilaatoista tehty hyvin leveä kevyen liikenteen väylä, joka oli huonossa kunnossa ja olisi joka tapauksessa tullut saneerattavaksi, koska täällä tehtiin kaukolämpötöitä. Tässä yhteydessä sitten haettiin kohteeseen valtiolta avustusta ja avustus sitten myönnettiin ja päädyttiin sitten tekemään tämmöinen pyöräväylä, jossa eri kulkumuodot on erotettu toisistaan ja myös materiaaleilla on sitten osoitettu tämä muutos. Tulevina vuosina vielä, kun meillä tämä keskustan tunneliremontti käynnistyy, niin silloin vielä tämän kehätien aiheuttama estevaikutus keskustasta poistuu ja kaupunki on entistä helpommin pyöräillen ja kävellen saavutettavissa. Myös pyöräpysäköintiä on lisätty monin puolin kaupunkia. Sen lisäksi on tämmöisiä pyörähuoltopisteitä. Tämä on osa totta kai meidän kaupungin ilmasto- ja ympäristötavoitteita, mutta ihan tämmöistä kansanterveystä, kaupunkilaisten liikkumista, saavutettavuutta, mistä sitten hyötyy niin ikäihmiset kuin lapsiperheet kuin ne, jotka vaikka lastenrattaiden kanssa kulkee.